eikä yhtä ryssä nuri. Ei yhtä ainoa, mä kattosin kun tultiin. Jatketaan eteenpäin. Hei, on täällä ainakin yksi kyrmyllä. Heillä tarvitse paljon kaverista välittää. Siihen on jätetty ryömi. Hallo. Sanohan, onko siellä ryssä helvetissä kylyy? Mitä siellä on? Tänne. Mikä tämä? Kone. Niin on vinun silmä, että näkee keskiviikkona molemmat sun. We'll be right back.
käyttöön! Ensimmäinen ryhmä! Virla! Ensimmäinen toinen ryhmä oikealle! Palvelu tänne vasemmalle! Haltunut! Jatketaan eteenpäin! Eipä jäädä nyt evakuoimaan. Mennään eteenpäin. Ei paha olla kenkään ihminen. Vaikka on ihminen. Rinnassa jokaisen, vaikkei aikaisen tulosta. Ja asu. Oletko saaneet ruokaa? Kyllä ollaan, herra majuri. Jaha. Onko pojilla tupakkaa? Kyllä on, herra majuri. Vanhala. Mä kannan äsken pidempään. Äkkiä satana aina narisko perkele onnettu. Tänne se on. Saatte kouskuttua, että minä olen aloittanut. Koska on heillä luulee korpisoturin keikkuvan näillä annoksilla. Enne mitään luule. Ne tietävät. Laskineet kaloreittakka mitä perkelee tänään. Mennäis valittaa nälkäästi. Sulla lyödään eteesi semmonen ratik, jolla todistetaan, ettei varmasti voi olla nälkä. Lehto. Eikö sä tiedä, että se on kielletty? Heillä on tappaminenkin. Lahtisen mielestä ihan varmasti kaloria on kapitalistin keksintö. No kapitalistit, mä en tiedä, että ne on yhtyvä. Mut meidän äijä tuolla on mun.
siellä räättänyt meittiä itsensä. Ei tämä ole sellainen miehiä. Mikähän tuon päältä päin? Vanja poika. Rastui. Vietävä komentopaikalla. Tulee lähtee. Haluatko? Mitä se teki? Kuoli. Yrittikö se karku? Yritti. Ja se on siltä lopuudesta ja se on siellä miehiä. Kerro kriittaa leittelemään. Se ampuu se takapäin. Ja mihinkä karata yrittänyt? Jakkaa ne hei. Mä ampuu sun takapäin kuin edestä. Helpommalla asettaa sen päin poraamassa. Ampukaa, ampukaa mun puolesta. Ja mä olin tässä otatuolla. Se mies pelkä paila tarttuisi. Montako päivää marssi kestää? Ai jalkaväki on tottunut Suomen sotilasmarssiin vaikka viikon. Pois tieltä! Öljy masurin silmille vaan perkele. Bensapulasta tietoa katsotaan. Herra täällä kenttä vaan. Vanha raja. Venäjällä ollahan. Nyt juu, tällä hetkellä. Tietoisen poika astuis ulkomaille. Tää on opposko meitä. Mitä tehdä? Päät on lämpösänä niin, että tahapuru höyry. Suuna tekee suurvalkaa. Sanon, että 3 viikkoa ennen päästään heinällä.
Okay, here we go.
olla sovas. Ready to roll.
Let's go. Safe.